Böö! Nyt ollaan taas tultu tänne akkuautoon katsomaan, että miten täällä akkuja korjataan Tesloista. Ja nyt ollaankin sitten vähän eri paikassa kuin viimeksi. Viimeksi oltiin siellä Kankaanpäässä. Niin missäs me nyt ollaan? No nyt me ollaan Tampereella Hervannassa, taikka Rusko tämä taitaa virallisesti olla, mutta tässä Hervannan kupeessa. Ja täällä on nyt sitten meillä viime syksynä hommattiin tilat ja niitä on tässä nyt sitten varusteltu ja alkaa olemaan pikkuhiljaa valmista. Täällä on monta nosturia ja on vähän tällaista pöytää näille akuille. Ja... Joo, tänne on hommattu nyt sitten ihan uutta nosturia ja ihan tähän tarpeeseen ja tarkoitukseen rakennettu erilaisia pöytiä, mikä helpottaa akkujen liikuttelua ja meillä on hylly, missä pystytään säilöön sitten akkuja ja siirtelemään niitä sinne pois tieltä. Ja sitten onko toi niinku ihan tähän tarkoitukseen toi nosturikin tuohon? Joo, tämä nosturi, missä nyt toi Model 3 akku, niin se on tosiaan semmoinen, millä sitten akku lasketaan autosta pois ja siirrellään paikasta toiseen. Joo. Ja nyt sitten se, mitä tästä tänään on tarkoitus käydä läpi, niin katsotaan ensin vähän tätä SN-akkua, mitä siihen on tullut uusia juttuja sitten sen vuoden takaisesta katsauksesta. Ja sitten varmaan niin kuin kirsikkana kakun päällä katsotaan Model 3 akkua, että mitä sille pystytään tekemään, koska eikö niissähän alkaa takuut olla kohtuullisesti niissäkin? On ja osassa on mennytkin jo, että niissä on vähän erilainen takuuprofiili, että siellä tulee kilometrirajat vastaan, kun näissä vanhoissa Sissä ei ollut kilometrirajaa ollenkaan, mutta noissa Model 3 niin alkaa olemaan sen verran paljon ajettuja autoja tuolla liikenteessä, että niissä on jo ensimmäisiä korjauksia tehty takuun ulkopuolella. Hei! Electric Weekend 2-4. päivä elokuuta voi koskella Suomen hauskin ja paras sähköautotapahtuma. Katso lisätietoja Facebook-sivuiltamme. Electric Weekend. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No mitäs nyt sitten tämän Model S:n kautta X:n akusta on tässä vuoden aikana opittu lisää? Sanoisinko sen, että korjattu niitä ainakin on paljon. Paljonko on? Onko jotain lukuja heittää? En mä nyt ihan tarkkoja lukemia sano, mutta kymmeniä. Kymmeniä, joo. Korjauksia on tehty ja tietysti aina pikkuhiljaa opitaan uusia juttuja näistä. Aina joskus tulee jotakin uuttakin vielä vastaan näissä. Että ihan kaikki viat ei ole ollut ennestään tuttuja, mutta paljon sitä samaa toistuu. Pikkusen uusia juttuja. Nyt meillä on tietysti uudet tilat ja meillä on uusi työntekijä ja kaikkia pieniä havaintoja tehdään, niin ollaan sitten tietysti parannettu kaikkia. Meillä on vähän alihankintaketjua rakennettu näihin tiettyihin vaiheisiin ja tiiveystestejä ollaan parannettu, että meillä on aika hyvät painetestit, millä me tarkistetaan, että akku on varmasti tiivis. Eli siis sillä varmistetaan, että se vesi ei pääse sinne akkuun vai? Joo. Että se pitää oikeasti olla ilmatiivis se akku sillä tavalla, että se hengittää niin kuin se on suunniteltu, että siellä tavallaan ne surullisen kuuluiset venttiilit ja muut, niin ne kyllä toimii niin silloin. Jossain täällä. Ne, mitä on siellä akun helmoissa, niin ne toimii sillä tavalla, kun ne on tehtaalla suunniteltu. Silloin kyllähän periaatteessa tämä akku on ihan hyvä akku silloin, kun se on puhdas ja se toimii niin kuin se on suunniteltu alunperin tehtaalla. Et sinänsä tässä ei nyt varsinaisesti siihen, onko sitä nyt reilu vuosi, kun viimeksi nähtiin, niin aikaa. Et korjaukset on hyvin samantyyppisiä, periaatteessa näitä samoja vanhoja akkuja meillä nyt enimmäkseen vielä on, että nyt vasta alkaa takuu päättyä näistä facelifti 2016 eteenpäin, missä on vähän se akku erilainen, pikkusen parannettu juttuja, niin niitä nyt ei ole vielä kauheasti tullut meille, mutta näitä samoja vanhempia akkuja tässä nyt ollaan remontoitu. Joo. Silloin oli muistaakseni se joku kansi, joka sitten oli aika monessa syöpynyt puhki, se pieni. Joo, se on tämä pääsulakkeen kansi, mikä on tässä näin, ja niitä on tuolla, itse asiassa meillä on tuolla toinen pöytä, siellä on monta esimerkkiä niistä syöpyneistä kansista, että katsotaan siitä myöhemmin, mutta niitä on tässä kyllä tullut vastaan, että edelleen niin kannet on syöpynyt ja sieltä pääsee kosteutta sitten sisälle akkuun. Vielä jos mennään vähän takaisinpäin, silloin viimeksi käytiin siellä Kankaanpäässä, niin nyt ollaan Tampereella, niin mitä siellä Kankaanpäässä nyt sitten tapahtuu? No joo, me tosiaan nyt enimmäkseen tehdään näitä korjauksia täällä, lähinnä johtuen siitäkin osittain, että asiakkaat on vähän lähempänä, että aika paljon pääkaupunkiseudultakin tulee tänne meille niitä, niin saadaan vähän halvemmalla liikuteltua autoja. Kankaanpäässä mä oon nyt sitten enemmän keskittynyt tällaiseen tutkimus- ja kehitystoimintaan, esimerkiksi noin Model 3 akkuasiat, niin niihin on siellä ollut sitten paremmin tilaa ja aikaa perehtyä, kun tehdään näitä korjauksia täällä. Kyllä mä Kankaanpäässäkin edelleen korjailen sitten lähiseudun
asiakkaiden akkuja, mutta enemmän tuommoista kehityshommaa, erilaisia testipenkkejä ja muita testerilaitteita ja semmoisia kehitellään sitten siellä päässä. Joo. No mitäs nyt sitten, kun tänne tulee joku Model S:n kanssa ja akku on viallinen ja tarvitsisi kuitenkin jatkaa elämää, niin minkälaiset toimitusajat teillä on näille korjauksille? No ne vaihtelee aika paljon. Tuntuu, että vähän vuoden aikojen mukaankin vaihtelee korjausten määrät. Nyt esimerkiksi on taas, vähän niin kuin viime kesänäkin oli semmoinen, että yhtäkkiä tuli tässä kesäkuulla kauheasti autoja pihaan ja nyt meillä on tuossa 4-5 autoa pihassa. Nyt alkaa näyttää siltä, että puhutaan kuukaudesta, että jos tulisi uusi auto, että voidaan ottaa työn alle. Mutta no mitäs nyt sitten, jos tarvitsee sitä autoa kuitenkin päivittäin, niin ei ehkä kuukautta voi odottaa. No meillä on oikeastaan pari juttua, mitä me voidaan tarjota. Meillä on nykyään myös sijaisauto. Me pystytään antamaan tuosta pientä korvausta vastaan niin tuommoinen uuden karheen Model 3 käyttöön, jos on oikein hätä, että tarvitsee autoa. Mutta meillä on nyt sitten myös kyllä semmoinen vaihtoakku tai laina-akkusysteemi mahdollinen. Nyt itse asiassa just on kyllä, meillä on nyt yksi akku vaan tällä hetkellä ja se on nyt just menossa, mutta siis vähän varastotilanteen mukaan voidaan tarvittaessa vaihtaa asiakkaalle toinen akku. Joko myydään kokonaan toinen akku tai sitten lainataan toinen akku siksi aikaa, että sitä toista akkua kunnostetaan. Niin kuin tämä vaihtaminen ei tässä kestä kovin kauan. Vaihtaminen on ihan niin kuin tunnin kahden homma, mutta se korjaaminen on se aikaa vievä asia. Joo. Eli vaihtoakku tai laina-akku, miten sen sanoisi? Vuokra-akku. Molemmat termit on varmaan ihan oikein. Sijaisakku. Sijaisakku voisi olla, joo. No tuossa sä mainitsit siitä painetestistä, että nyt te olette alkanut tekemään painetestejä näille. Joo, ja onhan niitä nyt tehty, mutta ollaan parannettu niitä laitteita ja tehdään niin kuin oikeasti tarkka testi. Millä ei tarvitse sitten yhtään arpoa, että onko se akku tiivis vai ei. Meillä on käynyt yksi sellainen tapaus, täytyy ihan nostaa käsivirheen merkiksi, että oli huonosti liimattu akku kiinni ja sieltä tuli reklamaationa takaisin sitten. Siihen oli päässyt yllättävänkin pienestä vuodosta, se akku voi kastua oikein aika pahastikin, että siellä akussa oli monta litraa vettä sisällä, ihan pieni vuoto, niin nyt ei tule enää sitten semmoisia kämmejä tehtyä. No sinne ei mitään sellaista pilssipumppua saa tuonne laitettua. Ei. Täällä akussa itse asiassa on ihan sitä varten semmoiset tehtaalla suunniteltu semmoiset tarkastuspisteet, millä se akku... Mutta ei mitään antureita siis? Ei akussa sinänsä ole sisäisiä... Eikä mitään kosteusantureita? Ei ole. No se on aika yllättävää kuitenkin, kun se on kuitenkin... Toki sehän on ihan luonnollista, että kyllä siellä akussa välillä kosteuttaa on, että lämpötilan mukaan kondensoituu, mutta sitten kun se toimii se akun venttiilit ja ilmastointi, niin ne poistuu sieltä sitten aikanaan se, kun akku lämpiää. No sä mainitsit, että tuo akun kansi on aika kriittinen sit siinä tiiveydessä. Niin... Totta kai, nehän on aika monesti tämmöinen 10 vuotta vanha peltikansi, vaikka se on kalvanoitu, niin kyllä se niinku ruostuu, hapettuu. Joskus se kalvanointikin pettää siitä. Että kyllä meillä nämä kannet aina, niin me käsitellään ne täysin, niistä poistetaan ruosteet ja tässä on just tämä meidän alihankintaketju. Meillä on kumppani siinä, joka maalaa ne kannet uudestaan ja ne on sen jälkeen kestää sitten taas vuositolkulla ilman, että tarvitsee pelätä ruostevaurioita tai sitä vuotoa sen takia, että sieltä lähtee jostain. Joo. Onko tuossa semmoinen? Joo, tässä on itse asiassa Model 3 akku, mikä itse asiassa aika hyvä esimerkki tästä yksi Model 3 tulevaisuuden haasteista, ainakin mun nähdäkseni. Tämä on 4 vuotta vanha akku, ajettu vähän reilu 200 000. Tämä on nyt tosiaan irrotettu tuosta akusta. Tässä on kulkee se liimasauma, millä tämä on siellä kiinni siellä itse akkurungossa ja täällä on tämän näköisiä syöpymiä täällä pellin välissä ja tässä on esimerkiksi sellainen paikka, missä on ollut hyvin lähellä, että sieltä menee kosteus sisälle täällä on toinen nurkka, missä on niinku kosteus mennyt tai syöpymät mennyt tänne. Tässä oli ihan sellainen millin leveä liimapalko enää estämässä, että sinne pääsee kosteus sisälle. Et vaikka nämä Model 3 akut muuten tuntuu olevan niinku kosteusongelmien suhteen huomattavasti parempia kuin nuo vanhat SN-akut, niin vähän näyttää siltä, että kyllä niitäkin ongelmia saattaa tuossa sitten lähivuosina. Onko tämä muuten, niin kuin, tämä rakenne on varmaan aika erilainen tästä Model 3? On tosi paljon erilainen. Et toki SS on kansipelti kanssa, mutta se on semmoinen lähes suora pelti. Tässä on tämmöinen muotoiltu ja sitten nyt näkyy huonosti tältä puolelta kantta, mutta tuolla toisella puolella tätä kantta, niin siellä on semmoinen erillinen kotelo, missä on sen akun latauselektroniikka ja kaikki muu DC-DC-muuntimet, millä muunnetaan se akun jännite 12 voltin jännitteeseen, mikä niin kuin SS on vielä erillisiä purkkeja auton eri puolilla, niin tässä 3 ne on kaikki ympätty sinne samaan pakettiin. Siinä on sitten liittimiä paljon enemmän ja jäähdytysnesteliitoksia paljon enemmän. Katsotaan niitä kohta tuolla.
No onko tämä, niin näkyykö tässä se kehitys nyt muuten, että onko venttiilit ja muut semmoiset? Joo. Ne katsotaan tuolla, kun me päästään tuonne akun viereen, niin, mutta on siis, jos tuossa S:ssä ne surullisen kuuluiset Umbrella-helmaventtiilit on ollut semmoinen alun perin 84 venttiiliä, niin nyt tuossa 3 akussa on 2. Okei, no vähän on. Samanmoisia venttiileitä muuten, mutta niitä on vähän vähemmän. Ja ne on vielä paljon paremmin. Niitä sitten niin monta olla tuossa? No ei niitä tarvitse, onhan Tesla itsekin todennut, että ne tarvitse olla niin paljon, että ne muutti, oliko se nyt 2016, nehän tulppasi niistä 2/3 niistä venttiileistä pois. Joo. Mutta niin se kehittyy, ei sitä niin voi. Se pikkuhiljaa kehittyy, ja nyt ne on todennut, että 2 riittää. Joo, okei. Mutta tämä siis käy teillä maalarilla, sitten se tulee takaisin ja sitten vasta asennetaan, liimataan. Kiinni, Joo, onhan se selvää, että jos on tuommoista hapettumaa, niin ei se liima siinä kovin hyvin pysy. Joo. Muuten tämä on tällainen niin teknisesti niitä on vähän helpompi irrottaa. Täällä ei ole liima kiertää vaan reunoilla, niin. ei ole niin tuolla joka puolella keskellä välimaastossa, mutta sitten siellä on taas liittyen tuohon akkuun integroituun elektroniikkaan, niin se taas tekee sitä monimutkaisempaa, että siellä on monennäköistä piuhaa ja liitintä pistetty olla purettavaksi, että pääsee käsiksi sinne itse akkukennoihin ja moduuleihin. Joo. No tässä on jotain tällaisia pieniä osia, niin mitäs täältä nyt löytyy? Joo, tässä on tosiaan ne venttiilit, mistä äsken puhuttiin, mitä siellä alun perin oli se reilu 80 siellä akussa. Ja nämä tosiaan, en tiedä näkyykö videolla, mutta ihan täynnä tuommoista mustaa kökköä. Täältä jos vähän kynnellä ravottaa, niin näkee, että ei nämä kauhean tiiviitä enää tämmöiset venttiilit ole. Joo, ei. Ja tässä vierellä on nyt sitten vastaavasti se Model 3, mitä oli nyt 2. Siellä on akun takaosassa on 2 tämmöistä hyvin vastaavanlaista, jos nämä pistää katsoo vierekkäin, niin ihan samoja osia. Mutta tässä on tällainen roiskesuoja vissiin. Kyllä, ja se on muutenkin täällä akun takaosassa silleen hyvin suojatussa paikassa, että se ei ole sillä tavalla niin alttiina. Et se on niin yksi näistä S:n vuotopaikoista. Et vähän ehkä nämä korostuu liikaa, että siellä on paljon muitakin paikkoja. Tässä takana näkyy siellä akun takaosassa oleva liitinpaneeli, missä on korkeajänniteliittimet ja logiikkaliittimet, niin tässä näkyy, että tämä on niin pahasti hapettunut, että molemmista reunoista täältä, eli sieltä on käytännössä mennyt tuolta myös kosteus sinne akkuun sisälle. Et niitä vuotopaikkoja on paljon muitakin, ja sen takia se painetesti on niin tärkeä, että nähdään, että se on tiivis joka puolelta. Siitä menee muun muassa noin 200 ruuvia läpi tuosta kannesta, kun se kasataan, että kaikki reijät, pultinreijät, sulakekannereijät ja jäähdytysnesteportti ja tällaiset, niin näiden venttiilien lisäksi. Joo. No pystyykö tätä nyt vielä putsaamaan? Kyllä nämä me vaihdetaan sitten, jos tähän kuntoon pääsee menee. Kyllä siinä jonkin verran saa korroosio olla, se on ihan normaalia, tätä ei voi estää, se on 2 vuoden päästä korroosion jäljiltä jo vähän huonon näköinen, mutta sitten kun se menee tänne liimasaumapintaan, niin kyllä nämä menee sitten vaihtoon. Tämä ei, vaikka tämä näyttää kauhean tekniseltä, niin tämä on niin 200 euron osa tämä osa vaihdettuna, että se ei sinänsä siinä 5000 remontissa niin iso osa näyttää. Joo. Sitten tässä on kontaktorit sieltä akusta. Tässä tapauksessa niin on mennyt kontaktori rikki ja meno pysähtynyt siihen. Tässä on Model 3 vastaava kontaktori. Siinä ei ole mitään vikaa, se on ihan tässä vain näytillä vertailun vuoksi. No mitä tässä nyt voi nyt sit oppia, että mitä on kehitystä tapahtunut? Ainakin tämä on isompi. No mä en teknisesti tunne tätä niin paljon, enkä itse asiassa tiedä, onko Model 3 ollut kontaktoreiden kanssa ongelmia, mutta otettiin tuohon nyt näytille. Miten tämä oireilee muuten tämä Model S:n kontaktorivika? Onko se sitten heti vaan kaput vai ilmoittaako se jotain vikakkoa? Mä en muista, mikä tässä tapauksessa oli se oire. Kyllähän sieltä tulee vikakoodit, sitten se käytännössä estää sen akun, se joko hitsautuu kiinni, jolloin siellä on koko ajan jännite, se ei avaa sitä jännitettä ollenkaan pois sieltä takaisin, sitten se estää sen, että se ei enää kytkeydy se kontaktori, jolloin se estää sen korkeajännitteen kytkemisen. Joo. No niin, nyt ollaan sitten Model 3 akun äärellä, niin miten tämä rakenne nyt sitten eroaa? No tämähän on tosiaan ihan täysin erilainen, että jos siellä S:ssä oli 16 tai 14 keskenään identtistä moduulia, niin tämmöisessä 3 akussa on 4 isoa moduulia, jotka on kaikki keskenään erilaisia. Okei. Eli vaikeuttaa pikkusen esimerkiksi, jos moduulia vaihdetaan, että löytää sopivan varaosan tai vaihto-osan siihen. Teslahan ei näitä edelleenkään myy näitä
varaosia, vaan ne joudutaan sitten hankkimaan jostain muualta. Joo. Itse moduuli on rakenteeltaan, voidaan katsoa sitten myöhemmin, tuolla näkyy paremmin tuossa toisessa moduulissa, mikä on tuolla nurinpäin se rakenne, mutta se on aika lailla erilainen. Edelleen siellä on se sylinterimäiset kennot, mutta se on vähän eri tavalla koostettu ja sähkö kulkee silleen tälle, että jos täältä lähdetään, niin se kiertää täältä toiseen moduuliin ja täältä sitten ympäri ja palaa tonne. Et siellä on sitten se iso jännite näiden kahden välillä. Joo. Tämä piirilevy, mikä tätä yhtä moduulia mittaa ja säätää ja hallinnoi, niin se on aika paljon kompleksisempi ja monimutkaisempi ja eri tavalla liitetty tonne kennoihin kuin tuossa vanhassa S:ssä, missä meni semmoisia johtimia, mitkä on yksi arkapaikka niissä. Niin, tässä on tällainen flexi. Siellä menee tämmöinen flexi tässä koko moduulin matkalla ja tämmöisillä ohuilla langoilla kytketty. Et huomattavasti niin kuin robustin tai kestävämpi rakenne, jos miettii nyt esimerkiksi vaikka näitä kosteusongelmia ja tärinäongelmia ja tällaisia, niin varmasti paljon kestävämpi. Joo, äkkiseltään katsottu, tässä ei niin mitään samaa osaa kuin tuossa. Ei ole. Tämä on ihan täysin erilainen rakenne ja täällä akussa menee tämmöiset jykevät metallikiskot täällä välissä, mikä niin kuin tekee tästä aika lujan tästä rakenteesta. Mutta sitten tämä itse runko on huomattavasti ohkaisempaa. Tämä on tämmöistä noin 3 milliä vahvaa alumiinia. Ja jos edellisenäkin videolla silloin reilu vuosi sitten puhuttiin näistä lommoista akun pohjassa ja näistä, mikä oli silloin katsastuksessa kuuma puheenaihe, niin voisi kuvitella, että tähän kyllä paljon helpommin tulee niitä lommoja tähän pohjaan tämmöiseen huomattavasti ohuempaan materiaaliin. Toisaalta täällä akun pohjan ja tämän moduulin välissä on 20 millin ilmatila, että ihan pienestä lommosta ei tarvitse pelätä, että siellä... Siis 20 milliä? Siellä on noin pari senttiä ilmatilaa, tänne mahtuu... Ja paljon se oli nyt se speksi, mitä katsastuskonttorilla sitten katsotaan? Mä itse asiassa en tiedä, mitä speksiä ne katsoo siellä, enkä edes tiedä Teslan speksiä, että valmistajahan ne loppuviimeksi tänä päivänä konttorille sanelee, että mikä on hyväksyttyä ja mikä ei, mutta mä en osaa nyt sanoa valitettavasti siihen, että mikä se speksi on, mutta siitä voi sitten siellä kinastella, että hei, se Heikki siellä akkuautolla sanoi, että siellä on 20 milliä tilaa. Tämä on vain 15 milliä, ei ole mitään hajalla. Kyllä. Mutta periaatteessa on siis mahdollista, että jos lommo tulee pohjaan, niin jos se on semmoisessa paikassa, niin otetaan moduuli pois ja oikaistaan se ja pannaan moduuli takaisin. Se on periaatteessa kyllä mahdollista. En tiedä salliiko Tesla esimerkiksi, tai Tesla ei varmaan sallisi semmoista, mutta se on mahdollista kyllä tehdä. Joo. Ja Teslahan ei itse tarjoa tämmöisiä, ne aina vaihtaa akun. Joo. Onko tämä nyt muuten long range vai? Tämä on long range, joo. Sitten on tosiaan se standard range, niin siinä moduuli on lyhkäisempi. Elikkä siis kaikki moduulit vai? Ne on lyhyempiä, niissä on vähemmän kennoja. Joo. Sitten on vielä ne LFP-akut, mitä Kiinastakin tulee, niin niissä on sitten taas ihan erilaiset kennot. Se ei ole tämmöinen. Siis rakenne on sama, mutta se itse moduuli on erilaisilla kennoilla toteutettu. Eli niitäkin on jo tullut kuitenkin teille? Vai? Kyllä, ei meille ole tullut vielä niitä että me ollaan nyt näiden NMC-kennosten kanssa tehty. Ja variaatioita on paljon, mikä tekee tästä korjaamisen kannalta haastavaa, että just varaosat ja nämä, niin on long rangea ja standard rangea ja LFPtä ja NMCtä ja kaikki keskenään erilaisia. Niin. Ja sitten eri valmistajien vissiin. Joo, on Panasonicin ja LG:n kennoja ja siis se tekee tästä niinku, eikä meilläkään kaikkia varaosia hyllyssä ole, että jos tulee, niin joskus sitten joudutaan hankkimaan niitä jostakin kauempaa, mutta toi mikä kestää, mutta siis pystytään nyt siis moduuleita tähän akkuun on muun muassa vaihdettu nyt yksi moduuli. Joo. Et siinä oli ihan oikeasti kennorikki. Se moduuli on nyt jo uusittu ja tämä on nyt kanssa menossa sitten liimaukseen tämän jälkeen, kun on nämä korroosiot ensin putsattu täältä. Tässä näkyy tämä sama, mikä oli siellä kannessa, niin se pääsee tuonne kansipelliin ja tämän akun pohjapellin väliin ja sitten siellä muhii aikansa, niin sieltä se sitten ennen pitkään voi hiipiä tuonne sisälle. Joo. Täällä akussa ei ollut nyt mitään merkkejä mistään kosteudesta vielä. Joo. Yksi arkapaikka, mitä näissä 3 akuissa on täällä tämä on siis akun etupää tämä. Täältä tulee nämä sähköjohdot tuonne etumoottorille ja ilmastointilaitteille ja niin poispäin. Mutta täällä on jäähdytysnesteelle 4 liitosta, mistä menee jäähdytysneste akkuun sisään. Niin tämä on muovia. Niin muutamia tapauksia on tullut vastaan, missä kolaritilanteessa on tullut semmoinen isku tänne akun etureunaan, että akku on muuten ihan ok, mutta tämä jäähdytysnesteportti, tämä muoviosa murtuu ja se on semmoinen osa, että se pitää vaihtaa tuolta sisäkautta. Joo. Ja tähänkään ei Teslalta varaosia saa, mutta pystytään kyllä sitten vaihtamaan, jos sattuu tämmöinen vahinko käymään. No miten ihan tämä koko akun irrottaminen, onko tämä vaikeampi vai helpompi kuin SS?
No tämä on huomattavasti vaikeampi. Okei. Että jos ton irrottaa tunnissa, tähän saa varata melkein koko päivä irrottamiseen ja kiinnittämiseen. Et johtuu siitä, että homma aloitetaan purkamalla autosta sisustaa. Sieltä tulee lattiaverhoilijalta pultteja läpitte tänne akkuun. Joo. Sitten näitä sähköliittimiä on eri puolilla akkua, olikohan 7, jotain sinne päin. Ja sitten nämä jäähdytysnesteputkia on yhteensä 6, 4 täällä edessä ja 2 tuolla takana. Eli jäähdytysnesteitä pitää laskea eri puolilta autoa pois. Ja sen lisäksi on sitten vielä nämä samat pultit täällä helmoissa ja muualla. Että se on luokkaa päivä, kun tämmöisen akun vaihtaa. Okei. Ainakin lähestulkoon päivä. Et se on tässä niinku huomattavasti työlämpää. Ei ole suunniteltu sillain niinku ihan hotsväpättäväksi. Joo. Niin S:ssähän se oli suunniteltu ihan siihen, että vissiin voisi aika nopeasti niitä vaihdella. Kyllä. Sitten kun se asennetaan paikalle, niin ilmaamiset, kaikki jäähdytysnesteen lisäämiset, niin aika paljon siis työlämpi ja monimutkaisempi. Paljon tähän menee muuten jäähdytysnestettä tämmöiseen akkuun? Ihan Teslan ohjeessa sanoo, että varaa kannu, missä on muistaakseni 14 litraa nestettä. Okay. Ei sitä sinne niin paljon mene, mutta ei sitten vaan lopu kesken sen täytön, niin pitää olla muistaakseni 14 litraa nestettä kannussa, kun lähdetään järjestelmään. Miten tästä jäähdytysneste sitten kiertää? No sehän menee täältä, siis täältä tulee akkuun sisään ja se menee tästä läpi tämän akun. Tässä menee täällä samaan tyyliin kuin S:ssä, niin siellä mutkittelee tuolla kennojen välissä semmoiset kanavat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kanavaa menee läpi tuonne toiseen päähän, missä se sitten tulee toisesta päästä akkua pialle. Ja jokaisella moduulilla on sitten oma. Mutta tarkoittaako se sitä, että toi pää saa aina vähän olla lämpimämpi kuin tämä pää? No periaatteessa joo, että täältä kun se tulee, niin kylmä neste tai vastaavasti. Toisinpäin, jos täytyy lämmittää akkua, niin kyllähän se nyt sitten tasaantuu, mutta kyllä se sitten toisessa päässä, jos oikein jatkuvasti otetaan se tehoa irti pitkäaikaisesti, niin kyllä se sitten vähän enemmän lämpenee aikaisemmin toisesta päästä akkua. Joo. Tuossa on sitten jotain näitä kansia. Joo, täällä on nyt sitten se Model S:n kansipeiti. Tämä on nyt vasta menossa maalarille, odottaa tässä menoa. Ja sitten tässä on se S:n etu, mitä me kutsutaan pahkaksi, niin se kansi, missä on vielä sulakekansi tässä vielä paikallaansa. Tämä on itse asiassa aika hyväkuntoinen kansi, tämä mikä tässä on paikalla. Ja sitten tässä on Model 3, mikä tulee on siellä takapenkin alla, minkä alla on sitten se kaikki akun elektroniikka ja ne laturit ja muut. Ja tässä on tosiaan, tästä nyt puuttuu ne liittimet, mutta tässä on liitin ja tuolla, no ne ei näykään tässä, ne on siinä kannessa, mutta siellä on sitten 2-3 muuta sähköliitintä. Ja sitten on vielä ne moottoreille lähtevät liittimet. Että kyllä siinä on niin monennäköistä sähköä kulkee moneen suuntaan tämän akun ympärillä. Mutta tämä on sillä tavalla toisaalta kiva, että tämän kannen pystyy irrottamaan sieltä ottaa autosta takapenkin pois ja sieltä vähän tukirakenteita pois. Niin tämän kannen pystyy avaamaan, että sinne pystyy jonkin verran vaihtamaan osia sinne akkuun ilman, että täytyy sitä akkua irrottaa sieltä autosta. Eli sinne pystyy muun muassa sen laturin vaihtamaan, jotain sulakkeita pystyy vaihtamaan ja tällaisia ei tarvitse lähteä tekemään sitä koko päivän remonttia. Onko Tesla keksinyt niinku ruuvin uudestaan vai? Tesla on keksinyt tähän tämmöisen niinku 5-sakaraisen tähtiruuvin. Kyllä. Mikä se olisi? Tähän ei löydy, ihan joka rautakaupasta ei löydy hylsyä tähän. Mutta löytyy kuitenkin jostain. No kyllä niitä tuolta netistä löytyy sitten. En tiedä minkä takia pitää. Niin. Kyllä me jouduttiin ostamaan ihan hieno avainsarja tätä Model 3 akkua varten. Eli siellä on muitakin, ei niin tavallisia. No ehkä sitten, ettei kaikki autotallikonkarit ala niitä se siinä saattaa olla, että hirastetaan edes se 3 päivää, että se netistä tulee se työ. Niin. No täällä nyt akun takapää ja tästä tosiaan, täältä lähtee etupäähän sähköt, eli ne samat, mitkä oli tuolla toisessa päässä, niin lähtee tästä etumoottorille lähtee sähköt ja täältä ilmastoinnin kompressorille ja sisätilalämmittimelle. Tämä on siis se vanhemman mallin akku, missä ei ole vielä lämpöpumppua, vähän erilaiset sähköt. Tässä näkyy nämä reijät, mistä ne tulee sitten sinne akkuun sisälle. Joo. Lisäksi täällä on sitten tällainen pussissa, mutta täällä on tämmöiset, sanotaan, mikähän tämä oli, tulvaventtiili tai muu. Tämä tunnistaa, että jos tämä akku niin joutuu veden alle, niin täällä on semmoinen anturi, mikä sitten tunnistaa, että nyt ollaan oikeasti niin syvissä vesissä. Menee kiinni. Mä en itse asiassa tiedä, miten se tapahtuu, kun tämä venttiili reagoi, että
että katkaiseeko se sitten turvallisuussyistä vaan sähkö pois sieltä vai mitä tapahtuu, mutta semmoiset portit on täällä myös molemmin puoli. Korjaamismielessä sillä lailla hankala, että on aika isoja käsitellä. Tämähän painaa jotain lähemmäksi 100 kiloa tämmöinen yksi moduuli, kun noita Model S-moduuleita pyörittelee vielä pöydällä ja sillä yksin kääntelee, niin pelkästään tämmöisen moduulin poistaminen ja takaisin asentaminen tänne akkuun, niin ei ole ihan semmoinen kotitallissa tehtävä homma enää. Et sen takia, että jos joku suunnittelee nyt kotonansa korjaavansa tämmöisen, niin pikkusen ainakin varoitan, että kannattaa vähän varautua sitten voimakkaammilla sormilla. Joo. Siirtelette sitten näitä tuolla nosturilla sitten vai miten te saatte nämä pois täältä? No me ollaan siihen kehitetty kaiken näköisiä vippaskonsteja ja tullaan kehittämään jatkossa vielä lisää, että ei meilläkään nyt kaikki ihan vielä on niin kuin viimeisiä mahdollisia tai hienompia mahdollisia, mutta erilaisia tarraimia siihen tarvitaan sitten, että saadaan se tuolta sillä fiksusti pois. Joo. Ja melkein paikalle laittaminen oli vielä hankalampaa kuin poisottaminen. Niin. Onko tästä jotain etua, että tämä kuoren rakenne on nyt vähän tämmöinen? No kyllähän se sitä jäykistää varmaan osaltaan tätä pikkusen tätä rakennetta, että se runko on tällainen muotoiltu. Et voidaan katsoa tämmöistä moduulia sitten, että meillä on tuolla toisella pöydällä tämmöinen moduuli niin kuin nurinpäin käännettynä, niin siinä näkee paremmin sen moduulin, mitenkä ne kennot siellä on. Joo. No niin, siellä on nyt sitten Model 3 moduuli. Joo, tässä on long range moduuli, niistä vielä se pidempi moduuli, tälleen nurinpäin käännettynä, eli tämä mikä tässä nyt näkyy on siellä auton niin kuin pohja alapuolella. Mitäs jukurttia sinne on kaatunut oikein? Tesla on tosiaan valannut sen täyteen tuollaista massaa, mikä tarkoituksena on lähinnä estää kosteus, että jos kosteutta pääsee sinne akkuun, niin se ei sitten tunkeudu tuonne kennoihin. Ja se on siis valettu, sinne on kaadettu nyt jotakin tällaista massaa, mikä kovettuu. Se on siis tällaista, se on ihan tällaista pehmeätä, vähän niin kuin tuossa silikonimaista. Vähän niin kuin silikoonia. Näytti vähän uretaan, niin painetaan, että tämä on silikoonia enemmän. Joo. Ja se on niin kuin sillä, että sen pystyy kyllä kaapimaan tuolta pois, niin kuin me ollaan tässä kohtaa tehty. Eli siellä on nyt sitten rikkinäinen kenno. Jos joku näistä, meillä on vielä sitä, tässä pääsi käymään sillä, että se pääsi tyhjenemään ennen kuin me päästiin kunnolla edes mittailemaan, niin ei ole sitä vielä paikannettu, mutta siellä yksi kenno meni rikki ja tässä on 45 kennoa aina rinnan kytkettynä. Sehän sitten se rikkinäinen kenno alkoi, meni pienen oikosulkuun ja se lähti purkamaan sitä varausta ja imi samalla ne naapurikennot tyhjäksi. Että jos me oltaisiin saatu tämä akku niin kuin tosi nopeasti meidän korjaamolle, niin me oltaisiin ehkä voitu vielä pelastaa tämä moduuli ja eristää sieltä se yksi rikkinäinen kenno. Mutta se kerkäs valitettavasti sitten menee niin kuin purkaa ne kaikki muutkin kennot niin tyhjäksi, että se kenno on silloin, tai ne kennot on sitten silloin jo niin kuin sillä, että niitä ei sitten enää pysty korjaamaan. Tämähän on niin kuin mahdollista kyllä myös vaihtaa yksittäinen kenno. Meillä on siihen niin kuin tekniikka olemassa, ei ole vielä sitä niin kuin varmistettu, että me saadaan se tehtyä, tarvitsee vähän kalliimpia laitteita hommata, mutta että jos me päästään ajoissa tunnistamaan sieltä se yksi kipuileva kenno, niin se on periaatteessa mahdollista vaihtaa se yksittäinen kennokin sinne. Näyttää kyllä aika haastavalle. No ei missään nimessä ole helppo homma. Eli tämä ero tuosta S-akusta tosi paljon sillä, että tässä on ensinnäkin nämä kaikki langat, mitä katseltiin silloin joskus S-akusta, niin ne on täällä samalla puolella, täällä alapuolella. Ja nämä kollektorilevyt, tai nämä busbarit, miksi näitä nyt kuuluukin sanoa, niin on tämmöisiä kampamaisia. Että tässä on aina yksi tämmöinen brikki, mitä kutsutaan täällä moduulin sisällä brikeiksi, näitä lohkoja, missä on sitten aina rinnan kytketty ne kennot, ja niitä on sitten tässä sarjassa 25 tai 23 kappaletta näitä brikkejä riippuen siitä moduulista. Ja sitten kaikki nämä, kun vedetään nippuun, niin siellä on 96 tämmöistä 45 kennon ryhmää. Eli tässä on nyt sellainen yksi brikki. Siinä on yksi semmoinen brikki siinä, kaivettu sieltä se mönjä pois. Millä se mönjä on kaivettu pois? Onko tämä niinku sellaista arkeologihommaa sitten? Että, no se on vähän semmoista. Eikö se semmoisella pienellä pensselillä Kyllä siinä vähän semmoista on, Joo, mutta hyvin se on saatu putsattua kuitenkin. Että. Kyllä, ja nämä on nyt sitten tosiaan niitä 2170 kennoja nämä, eli vähän isompia kennoja, mitä siellä SN 18650 kennoissa. Ja sitten on vielä ne kaikista isoimmat on niitä 4860, kun ne nyt oli ne oikeasti isot, mutta niitä ei taida näissä suomalaisissa autoissa taida ollakaan, tai suomalaisissa autoissa ollakaan vielä lainkaan. Mutta että jotta tämmöisen tosiaan pystyy korjaamaan, niin
se pitää se kenno tuolta kaivaa esiin. Ja Joo. se on sinne vielä liimattu tiukasti kiinni, ettei sekään mikään ihan helppo. No jos tällaisen nyt sitten joutuu vaihtaa kokonaan, niin minkäs hintainen tämä homma on? No me pystytään tarjoamaan se akkukorjaus suurin piirtein samaa hintaa, mitä on tuo SN-akkukorjaus. Joo. Mutta kyllähän nämä on kalliimpia. Tämä on huomattavasti kapasiteetiltansa isompi tämä moduuli ja näitä on paljon vaikeampi saada. Että niissä voi sitten joskus vähän kestää, kun niitä hankitaan maailmalta, jos ei satu olemaan hyllyssä sopivaa moduulia. Että pitää sitten kaikki niin kuin kapasiteetti ja muut asiat ottaa huomioon siinä kohtaa, että se on oikeasti yhteensopiva siihen moduuliin. Mutta kyllä se kokonaiskorjaus, tämmöinen moduulivaihtohomma, niin se menee sinne aika lailla lähelle samaa hintaa, mitä on tuo SN-akun korjaus, eli siellä 5,5 tonnin hujakoilla. Mutta sitten toinen vaihtoehto on sitten, että voidaan sitten vaihtaa kokonaan toinen akku ja niitä sitten hankitaan myös purkaamoilta, että jos sattuu tulemaan tämmöinen tilanne vastaan. Mutta Model 3 akku, se ei ole nyt semmoisia heikkouksia, että se vaatisi sitä ennakoivaa huoltoa? No ei ole sillä tavalla, ainakaan nyt vielä ole tunnistettu semmoista, että kyllähän sielläkin nyt on siellä ne umbrella-venttiilit siellä akun takapäässä, mutta ne on aika pikkuhomma niin kuin vaikka vaihtaa. Niin. Ja katsotaan nyt sitten, miten nuo korroosioasiat etenee, että se voi vaatia sitten semmoista huoltoa, että jos huomataan, että se akku ei ole enää tiivis, niin sitten se tiivistetään ja se vaatii käytännössä sitä akun irrottamista ja tuon kannen avaamista, että se on vähän isompi huolto sitten siinä kohtaa, mitä on tuo SN-huolto. Pystyykö sen niin kuin Model 3 akun tiiveyden sitten testaamaan niin, että se autossa on kiinni se akku? Joo, pystyy. Joo. Tekeekö Tesla sitä? Mä en tiedä, mitä Tesla tarjoaa. Ei niillä mikään normaaliin korjaukseen semmoinen kuulu. Mä en ole törmännyt. Joo. No täällä on nyt sitten näitä SM-moduuleita. Joo, jos joku ihmettelee, että minkä takia meillä on tämmöinen vitriini, niin meillä on täällä Tesla Clubin tapahtuma tulossa. Ja esitellään täällä sitten klubilaisille vähän näitä, mitä juttuja me tehdään. Ja sen takia meillä on täällä tämmöisiä lappuja ja muita, mutta tässä on sitten 4 erilaista esimerkkimoduulia, SM-moduuleita nimenomaan. Ja tässä esimerkiksi on tämmöinen vähän erikoisempi moduuli, mistä puuttuu kennoja. Eli siellä on ihan tyhjiä reikiä tuolla moduulissa ja se on tämmöisen 75 kilowattitunttisen akun yksittäinen moduuli. Siellä on yksi moduuli, mistä on otettu yksi tämmöinen prikki pois. Eli siinä on vähän vähemmän kapasiteettia, mitä näissä muissa moduuleissa. Ja todennäköisesti ihan säästösyistä, että siellä on joku noin kilowattitunti vähemmän kapasiteettia tuossa sitten tässä kyseisessä moduulissa. Ja tässä näkyy nyt sitten tämä muutos, eli tässä on vielä tämä vanhempi moduuli ja tämä kaapelointi, mikä on yksi arkapaikka näissä, irtoaa niitä lankoja tuolta hitsauksista, niin se on näissä uudemmissa korvattu tämmöisellä flexikaapelilla ja tuommoisilla lankapondauksilla. Ja samalla myös tämä kortti täällä, tämä PMP-kortti on suunniteltu uusiksi. Et näissä ei ole tullut vastaan nyt vielä semmoisia kosteushaasteita, mitä näissä SN-moduuleissa. Varmasti ne akkuihin sinänsä menee kosteutta samalla lailla kuin ennenkin, mutta ne vähän kestää paremmin sitä kosteutta. Sitten tästä kun mennään eteenpäin, niin täällä on nyt semmoinen moduuli, missä on tuolla on yksi huono kenno, tuolla näkyy tuommoinen, sinne on päässyt kosteutta ja se on sitten alkanut siellä syöpyä. Ja sitten kun päästään tänne ihan perälle, niin tässä on sitten jo niinku tämmöinen no se on mennyt jo aika huonoksi. Kunnon damage. Tämä oli semmoinen akku, mikä oli kolaritilanteessa. En tiedä mitä oli tapahtunut, mutta joku oli sinne akun pohjaan osunut sinne etupäähän ja sieltä se oli ihan pikkusen taipunut se akun pohja. Siinä oli tullut pieni vuoto ja se oli sieltä sitten imennyt kosteutta sisään. Täältä akussa tuli oikeasti niin kuin litrakaupalla vettä pois. Ja sitten tämä on ihan niin kuin uinut siellä akussa sisällä tämä. Sitten on käynyt näin. Siinä oli monta muutakin moduulia rikki sitten samalla tavalla siinä akussa, että siihen jouduttiin vaihtamaan kokonaan toinen akku sitten siihen autoon. Siinä on sulakekansi on vähän jo saanut. No siinä on yksi esimerkki näistä sulakekannesta. Tämä nyt on pahimmasta päästä, että ei ne kaikki tämmöisiä ole, mutta tässä on nyt muitakin tällaisia. Mutta hyvin normaalia on, että sulakekansi on syöpynyt ja sieltä pääsee kosteus akkuun sisälle. Tässä on näitä sulakkeita, niistä on ollut paljon keskustelua tuolla tämän viimeisen talven aikana, kun niitä just tämä pääsulake, tämä kakkosversio, siellä on semmoinen paristo sisällä, mikä tulee elinkaarensa päähän ja sitten se auto alkaa sitten herjaamaan, että nyt pitää vaihtaa sulake ja näissä vanhemmissa akuissa se tarkoittaa tosiaan sitä, että se akku pitää irrottaa sieltä autosta taas kerran ja sitten avata se kansi ja vaihtaa se. Uudemmissa
sen pystyy sieltä pohjan kautta vaihtamaan sen sulakkeen. Se on sitten tämä sulake. On nyt sitten tämä, mikä sinne pistetään tilalle, on nyt tämä 3. sukupolven akku. Mutta nämä on niinku vaihtokelpoisia sitten? On ne keskenään vaihtokelpoisia. Onko toi 1? On ne kaikki pystyy pistämään ristiin. Että Joo. Tämä 1 on sen tavallaan semmoinen perinteinen niin sanottu tappisulake, että siellä on vaan se lanka, mikä sulaa. Että näissä uudemmissa on sitten se nalli, mikä voi laukaista sen sulakkeen poikki. Että tämä niin pystyy reagoimaan nopeammin tämä sulake. Sitten kun puhuttiin niistä mahdollisista vuotopaikoista siinä akussa, niin tässä on vielä yksi tämmöinen venttiili, mikä on siellä akun yläpuolella. Aika usein noissa painetesteissä on havaittu, että sekin voi vuotaa. Tässä on nyt aika pahasti hapettunut. Ja tämä on sellainen venttiili, että tätäkään ei pysty niinku vaihtamaan ilman, että pitää avata siitä akusta vähintään se etupahka. Joo, all right. Tässä näitä esimerkkejä. Pikkusen on moduulit kehittynyt. Että esimerkiksi tämä runko on näissä tämmöistä lasikuitua, kun noissa vanhemmissa se on tuommoinen alumiininen se akun runko. Mutta muuten, sitten meillä ei tässä ole semmoista esimerkkiä, mutta myös nämä jäähdytysputkistot on sitten niissä 100 kilowattitunnin akuissa muun muassa, niin on erilaiset liittimet noissa jäähdytysnesteputkistoissa, että siellä pystytään painamaan enemmän nestettä läpi, että saadaan enemmän jäähdytystehoa. Joo. No ei ole vielä Model Yn akkuja tullut. Yhteen Model Y:hyn tehty remontti, mutta siitä on jo pitkä aika itse asiassa. Siinä oli myös tämmöinen kolarivaurio-homma, niin me pikkusen autettiin yhtä asiaa. Me ei tehty siihen varsinaisesti mitään akkuremonttia, mutta siinä oli hän ei saanut sitä autoa pelaamaan. Niin. Vaihtoi sinne toisen akun, mutta ei saanut sitä pelaamaan. Autettiin siinä sitten. Mutta periaatteessa Model Y on, siis akkuhan on samanlainen kuin Model 3, ettei se niinku ero siinä mielessä. Mutta irrottaminen on sitten vähän eri. No pikkusen varmaan on ero. Mä itse asiassa en ole tutustunut, mutta mä olettaisin, että se on samalla lailla Y:ssä kuin 3:ssakin kiinni se akku. Joo. Eikä ole sitten näitä ihan uusia SN, näitä Plydeja ja niitä, niin. Se on erilainen akku myös on vanhaan verrattuna, niin ei ole niitä nyt vielä meille asti tullut. Joo. Miten se sitten eroaa? No siinä on taas, se on muuten vähän tommonen Model 3-tyyppinen akku, mutta siinä on 5 moduulia ja ne on taas poikittain, mutta siinä on niin kuin 5 isoa moduulia verrattuna taas siihen 16, mitä tuossa vanhassa oli. Mutta se on vaan sinne periaatteessa siinä samaan vanhaan koriin saatu sovitettua se rakenne. Onhan se monesta kohdasta muuttunut, mutta periaatteessa se auton korirakenne on se sama vanha SN-korirakenne, mutta ei ole siis sinänsä vaihtokelpoinen niin kuin vanhaan SN, ei voi heittää uuden SN-akkua, mutta niin kuin kiinnitykset autoon on niin kuin periaatteessa niin kuin samalla tavalla. No mitä sitten kaikki muut merkit? Volkswagenit ja Hyundait ja Fiat? No niitä kyllä kysytään aika paljon. Puhelin soi, vaikka meilläkin ainakin nettisivuilla omasta mielestämme on aika selvä, että Tesloihin me nyt keskitytään ja niin kuin me keskitytäänkin, että ei me nyt olla vieläkään lähdetty muita merkkejä valitettavasti palvelemaan, vaikka kyselyitä kyllä tulee, mutta ei ole riittänyt rahkeet lähteä sitten muihin merkkeihin. Ollaan me niin kuin siis totta kai seurataan maailmaa ja perehdytty aina joskus, jos tulee semmoisia. Esimerkiksi ostettiin nyt yksi sähkömersun akku ihan oppimismielessä, kun tuli semmoinen vähän vaurioitunut akku vastaan, niin että päästään perehtymään, mutta en lupaa vielä mersujen akun korjauksia tässä niin kuin tällä kertaa. Että kollega meillä on siis Pemareihin erikoistunut ja hänellä on omakin yritys, minkä kautta tekee Pemareiden akkukorjauksia. Sitten jos tarvitsee niitä, niin pystytään kyllä niissäkin auttamaan sitten. Sanotaan hybridi Pemareiden akkuihin on tehty korjauksia. No tässä näkyy nyt vielä SN-kotelo. Joo, tässä on SN akku tällä seinälle nostettuna tämä tyhjä akku näytillä, että mitä täältä löytyy. Että täällä on tosiaan poterot jokaiselle moduulille oma tämmöinen lokero-osastointi tehty. Ja en tiedä, mitä tästä nyt sitten enää selittää. Siellä akun tämä keskiruoto tai selkäranka, miksi tätä pitäisi sanoa, niin siellä kulkee tämä väylä, missä kulkee tämä niin kuin diagnosointi. Ja se menee siellä, siis korkeajännitekaapelointi menee myös tuolla akun keskellä tuolta edestä tänne taakse. Ja sitten täällä helmoissa menee nuo jäähdytysnesteputkistot molemmilla puolilla. Tästä on nyt poistettu, tässähän on semmoiset, amerikkalaiset sanoo MICA, M-I-C-A. Se levy siis. Se levy, mikä on tässä. Niin, tämäkin oli niin märkä, että ne levyt oli ihan semmoista pehmeitä mujua, niin otettiin sieltä sitten pois kuivumaan. Mutta tämä on muuten ihan siis ehjä runko, että me voidaan tästä niinku rakentaa kyllä vielä akku tästäkin. No tämä kyllä aika paljon tukevampaa kuin tuo. Tämä on tosi jämerää tavaraa, että ihan pienestä maantiekosketuksesta. No mitäs nyt sitten seuraavaksi? Seuraavaksi nyt
alkaa tuntua siltä, että meidän täytyy kohta palkata lisää työntekijöitä. Että jostakin syystä tässä kesäkuulla nyt alkanut tulemaan pihaan autoja kiihtyvään tahtiin. Niin. Että jos joku katsoja on kiinnostunut näistä korjaushommista, niin ottakaa yhteyttä vaan. No minkälaista koulutusta tai taustaa olisi hyvä olla? No tässä on itse asiassa yllättävän paljon ihan semmoista niin kuin mekaniikkatyötä, että kyllä se niin kuin periaatteessa ihan sellainen asentajan taustakin riittää. Totta kai pitää olla kiinnostunut niin kuin tekniikasta ja varsinkin kun tuohon diagnosointiin, vikakoodeihin ja tämmöisiin liittyen tulee, niin että oppii ja ymmärtää ne, niin vähän pitää olla pikkusen semmoista niin kuin insinöörin vikaa, mutta ei se nyt sinänsä niin kuin avaruustiedettä tämä ei ole ja turvallisuusasiat kun opetetaan ja otetaan huomioon, niin kyllä tässä niin kuin pärjää. Et jonkin verran fyysistä työtä, että pelkästään nämä Teslan nämä SM-moduulit niin painaa noin 25 kiloa kappaleja, kun ne tuossa nostellaan ja käännellään. Niin pikkusen siinä niin kuin lihaksiakin tarvii ja semmoista fyysistä työtä on osaltaan, mutta mitähän mä nyt tästä osaisin sanoa. Me käydään vähän neuvotteluita tämmöistä partneruuskuvioista, eli mehän nyt palvellaan nyt tällä hetkellä, nyt vaan meillä on täällä Tampereella tämä toimipiste ja Kankaanpäässä toinen, mutta että meillä on nyt neuvottelut käynnissä partneruuskuvioista, että pystytään sitten vähän niin kuin laajemmin ympäri Suomea palvelemaan asiakkaita ja tullaan niin kuin tässä loppuvuoden aikana tarjoamaan muun muassa näitä akuvaihtoja sitten ympäri Suomea eri paikoissa. Siis tarkoittaako se, että te menette sinne vaihtaa akkua tai korjaa vai kulkeeko ne akut sitten? Akkuja lähetellään edestä oikein. Okay. Siellä sitten meidän partneri, mikä me ollaan koulutettu, niin ne osaa sitten vaihtaa ne akut ja lähettää rikkinäinen akku tänne meille korjattavaksi. Miten tuommoinen iso akku muuten lähetetään? Kuorma-autolla. Pakataan laatikkoon ja lähetetään kuorma-autolla. Eihän se nyt ihan, peräkärrylläkin periaatteessa menee, mutta kyllä se on sitten ihan semmoista ison tavaran rahtia. Ja vaatii sen, että on erilaisia trukkeja sun muita laitteita käytössä, millä niitä sitten pystytään liikuttamaan. Onko siinä jotain turvajuttuja sitten, kun se on akku? Joo, siis kyllähän ne pakkaukset ja laatikot on sitten semmoisia, että ne on oikeasti suunniteltu siihen rahtaamiseen. Ja siellä on tietysti kaikki asiaan kuuluvat turvamerkinnät siellä laatikoiden päällä. Ja kaiken näköisiä sitä näkee. Mekin ollaan ulkomailta ostettu akkuja, niin joku tulee, että on vaan tyylin trukkilavalle laitettu ja vedetty vähän muovia ympärille. Mutta että kyllä sitten taas kun mennään tänne niin näiden oikeasti niin automerkkien, kun ne lähettelee niitä akkuja, niin kyllä ne on sitten pakattu semmoisiin laatikoihin, että saa tulla aika isokin isku kylkeen, että se kestää. Eli ei vielä pystytä julkaisemaan. Ei valitettavasti, pikkusen on vielä, puuttuu pari nimeä paperista vielä, mutta että kyllä meillä tulee tässä niin lähikuukausina tulee semmoiset julkaisut sitten. Tosiaan meillä on sijaisauto nyt käytössä, että jos asiakkaalla on, niin kuin, jos vaikka tuo meille huoltoon, mikä joskus venyy yön ylitte, niin taikka päiväksikin tuosta saa sitten Model 3 ja voidaan se tarvittaessa pidemmäksikin aikaa antaa sitten se autokäyttöön, että se on yksi uusi juttu. Ja meillä on myös toinen Model 3 niin kuin testiautona, missä me voidaan sitten esimerkiksi just tämmöisiä akkuja, kun nyt vaihdellaan, niin semmoinen meillä on semmoinen perfi tuossa työn alla ja pystytään sitten koeajoa tekemään. Että muun muassa on tarkoitus tehdä semmoinen pieni kestotesti tuommoiselle korjatulle akulle. Että en tiedä, pitääkö tässä, jos joku haluaa lähteä kiertämään Eurooppaan, niin en uskalla luvata. Mutta ai teet, jos et vuokrannut moottorirataa tai jotain niin kauan ympyrää. Hei! Mahtava idea muuten. Tehdäänkö video? Tehdään video. All right, kiitos paljon taas. Mahtava tietopaketti. Ja tämä on kyllä varmasti monia huojentava tietoa, että nyt Model 3 akkuukin pystytään korjaamaan. Kyllä, juu. Että tavallaan aina on itsellekin miettinyt, että Model 3 niitä alkaa nyt saada aika edullisesti 20 000. Mutta silleen niin kuin Model S on turvallisempi käytettynä, koska sen salat tunnetaan, mutta nyt se 3 alkaa sieltä aukeamaan. Kyllä. Että onhan ne niin kuin lähtökohtaisesti ne on paljon kehittyneempiä akkuja, että ei ne nyt sillä tavalla prosentuaalisesti hajoa varmaan yhtä herkästi kuin nuo vanhemmat akut, mutta tietysti autoja on liikenteessä paljon, että kyllä sieltä sitä aina joskus käy se huono tuuli. No miten, kun sä nyt mainitsit tuon prosenttiluvun, niin onko jotain prosenttilukuja S:stä? Että kuinka paljon on paljon hajonnut? Ei mulla, ja kun me ei olla nyt tietysti ainut paikka, joka näitä korjaa, niin en tiedä kuinka paljon esimerkiksi vaikka Jesse on korjannut Kokkolassa akkuja, mutta Suomessa taitaa olla 2000 tuommoista S tai X, missä ei mennyt olla 100 vielä olla korjattu. Että puhutaan kymmenistä akuista, mitä ollaan korjattu. Että se on prosentteja yksittäisiä. No on se nyt prosentteja, mutta kyllähän ne kaikki joskus hajoaa, eihän mikään ikuinen ole, mutta koska se tulee. Ja kun kyllähän näissä nämä kennot kestää. Ei se itse se akkukenno ei ole se ongelma, vaan ne on sitten kaikki sen ympärillä. Siinä ympärillä. Että se kosteus ja niitä vuotopaikkoja mahdollisuuksia on niin paljon. Joo.
Kyllä. Mutta kolmonen tosiaan ja Y, niin akkurakenteeltaan saa nähdä, mitä nuo korroosiot, ongelmat sitten tulevaisuudessa tulee olemaan. Että samat autot, missä ollaan noita akkuja irroteltu, niin siellä on muun muassa jarruputket ollut aika huonon näköisessä kunnossa. Niin. Että siellä voi tulla sitten vähän muitakin ongelmia. Ja se jarruputki, joka siellä edestä menee taakse, niin se menee siellä akun ja rungon välissä. Että niin jos taas pitää ottaa akku irti. Niin kuin sanoit alussa itse, niin näihin on paljon osaamista Siin. Ja no okei, se maksaa sen 5-6 tonnia, kun tämmöinen akkukatastrofi tapahtuu. Mutta kuitenkin sen jälkeen sitten silloin taas niin kuin vuositolkulla niin kuin halpoja kilometrejä edessä. Ja alkaa olemaan niin kuin sen verran tuttua juttua, että melkein joka kylällä, mutta niin kuin löytyy korjaajia muitakin kuin se Tesla. Kolmoset on ehkä vielä vähän mystisempiä ja maagisempia sillä, että niitä ei niin paljon ole tässä ollut. All right. Kiitos paljon tästä mahtavasta tietopläjäyksestä taas kerran ja tullaan sitten, kun oot sitten alkanut niitä muita merkkejä tai Y:tä tai mitä nyt sitten. Niin ja sitten mennään sinne radalle. Niin ja radalle sitten. Mut hei, käykää kommentoimassa, mitä tykkäsitte nyt Model 3 akkukorjauksesta ja käykää tykkäämässä videosta ja jos ette vieläkään ole tilannut kanavaa, niin käykääs nyt harkitsemassa ainakin sen nappulan painamista. Ja me palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi! Moro moro!